Itse asiassa nyt mulla tuli tulipalo. Nyt mä muistan, meidän piti mennä Töölöseen. Nyt on kyllä sellaiset myllyt messissä. Mä oon Sakari Mattila, kiinteistövälittäjä. Nyt me ollaan myös lounastauolla. Nyt me ollaan Helsingissä. Tässä on oikealla Norolinko parlamenttitalo siis. Ja me ollaan menossa nyt 5 kulmaa meidän toimistolle. Tervetuloa mukaan. Katsotaan mitä tässä nyt tulee. Pidetään kamera mukana ja sit hoidat kuntoon. Meillä on siis päivän agendahan tässä nyt muuttu sillä lailla, koska mulla oli aamulla 9 yksi arviokäynti Puistolassa ja piti olla toinen kello 2 tuolla Paloheinässä. Kummatkin semmosia omakotitaloja, minkä arviointiin menee pikkasen itse asiassa aikaa ja valmisteluun, jotka mä tein jo valmiiksi eilen. Ja sit mä kävin aamulla tosiaan ja hoitaa sen yhden, mutta se siirtyi viikolla se toinen. Eli tänään olisi ollut 2 omakotitalon arviointia, mutta niistä tuli nyt 1. Ja sitten tää iltapäivä, se mitä puhelimeen tulee, niin tulee. Voi olla, ettei tule mitään, voi olla, että tulee ihan tulipaloja. Tulipalot voi olla ihan mitä vaan maan ja taivaan väliltä. Voi olla joku reklamaatio, voi olla joku julkaisu, mikä on jo tehty ja sinne on mennyt väärää infoa. Ei se nyt mikään posketon tulipalo on, mutta jos on jotain reklamaatioita tai tulee välillä on tullut jotain sellaisia, että ostajat soittaa parin vuoden päästä ihan paniikista, hei täällä on verot mennyt ihan väärin ja näin, niin sitten niiden selvittely ei noit usein tuu, mutta siis sit saattaa tulla joku tulipalo lasten kanssa, että siellä on joku lapsi kipeänä ja pitää lähteä hakemaan ja perua kaikki sovitut näytöt ja siis ihan kaikkea. Mulla on välillä semmosia tilanteita on puhelimen kanssa, että itse asiassa nyt mulla tuli tulipalo. Nyt mä muistan, meidän piti mennä Töölöseen. Eli meidän pitää heittää U-käännös, mun piti antaa yhdet avaimet. Shit. Mun pitää viedä yhdelle kollegalle avaimet, koska hän on Saikulla ja häneltä tullaan hakemaan ilmeisesti ne avaimet. Lupasin tämän, mutta nyt unohdin, joten auto ympäri ja lunchi saa venaa. Tämä on itse asiassa yksi sellainen juttu, mikä on niinku hyvin tyypillinen. Mä veikkaan, että jokainen kiinteistöyrittäjä pystyy sen allekirjoittamaan, että lounas, niin tää nyt oli mun oma kämmi. Mutta vaikka suunnittelisit miten jonkun, että nyt mä syön, niin aina tulee joku. Ei mä venään tää puhelu tulee vielä. Mä otan tää. Monihan on, tiedätkö, ostaja tai myyjä, kuka ikinä onkaan, siis asiakas yleensä, niin nehän on nyt lounastauolla ja sitten ne alkaa silloin soittelemaan. Silloin ne pystyy puhumaan niiden asioita, kun ne ei ole töissä. Niin sitten se usein tulee just siihen omalle lounastauolle. Sen takia mä oon alkanut tekemään nyt kaikkia tämmöisiä itseäni hoitavia juttuja, koska tuntuu, että mulle ei riitä niinku tunnit päivässä. Ei välttämättä sen takia, että koko ajan puhelin soisi, vaan niinku koko paketti, että lasten kanssa kun on ja ne pitää kuitenkin viedä ja hakea. Ne ei ole vielä silleen omatoimisia, että ne vois kulkea itsekseen, niin siihen menee tosi paljon aikaa. Mä herään ennen kuin koko muu maa 5:45 aamulla ja 3 kertaa viikossa. Käy lenkillä ennen kuin kaikki muu härdeli alkaa. Kukaan ei silloin soita, silloin ei tule viestejä, ei tule sähköposteja. Voi köpötellä rauhassa. Ja sitten toinen, mitä mä oon ottanut nyt repertuaariin, on klassinen jääkylpy. Se on semmoinen, mikä on jeesannut mulle taas siis yöunien kanssa. Kyllä siinä on ollut aika iso ero siihen, kun lopetti ammattilaisena ja loppui se semmoinen niin kuin elimistön rääkkääminen. Sitä ei niin kuin tajukaan ennen kuin lopettaa, että sä joka päivä vedät itseäsi ihan äärirajoille. Sitten kun se loppuu, niin ei sitä oikein niin kuin tuu missään muualla tehtyä. Et jos sä lähdet salille yksin, niin ei se ole sama asia. Mä oon saanut eilen kuvattua, tai en mä oo kuvannut, vaan kuvaaja kuvannut eilen yhden kohteen, joka pitäisi sunnuntaina saada julki. Ja nyt sitten mulla on kaikki paperiasiat täällä niin sanotusti valmiina. Ja mä teen tänne nyt kaiken valmiiksi tuonne meidän järjestelmään, jotta me saadaan myöskin kuvat sitten tuonne oikotielle ja portaaleihin. Eli nyt täällä mä säädän kaikki valmiiksi sillä, että se olisi mahdollisimman simppeliä. Ja sitten nyt kun on kevät, niin
esimerkiksi tässä, kun meillä on pihakuva, vaikka oli aurinkoinen kuva ja nättiä, niin silti se ei ole sellainen kesäkuva. Niin sitten mä sain myyjiltä vielä tämmöistä pari kesäkuvaa viime kesältä, koska se nurtsi on siinä niinku top. Se on niinku Wembley. Ja se tavallaan se pihajuttu, niin sitten mä lisään, upotan sen tänne piiloon. Tavallaan, että ihmiset ja ostajat näkee, että siellä on nätti nurtsi, mutta ne ei välttämättä ymmärrä, että se on otettu puhelimella. Bueno. Nyt tuli juuri ilmoitus, että yhden kaupan lainaehto poistui. Silloin se kauppa tavallaan tulee sitovaksi ja nyt me voidaan tilata kauppa-aikaa pankista. Millä spekseillä mennään, mikä se aikataulu on, onko myyjät ja ostajat samaan aikaan vaikka Suomessa silloin ja näin. Että... Tavoittelemasi henkilö on varattu. Miten? Sakari Mattila Remaksilta tervehdys. Kyllä. Olisiko kauppa-ajan varaamista vai? Jep. Jos se vaan sopii, niin on ihan pikkuhetki siinä linjalla, niin siirtelen suoraan tuohon kollegalle vielä. Tehdään näin, kiitos. Yes, kiitos. Kiitos soitosta. Moi moi. Moi moi. Noin. Ei saatu kauppa-aikaa. Kauan siinä meni. Parikymmentä minuuttia. Mutta ei se mitään, kyllä me se sieltä saadaan vielä. Kun on stressaavia tilanteita, niin mä händään sen silleen, että mä kirjoitan mulla on sekä puhelimessa että koneella WhatsApp auki, ja mä lähetän itselleni aina viestin. Mä laitan ranskalaisilla viivoilla, siis saattaa tulla vaikka 10-15 viivaa, mitä pitää tehdä. Sitten ne on siellä, oli mä koneella tai puhelimella, ja sitten mä aina otan yksi asia kerrallaan sen pois. Ja sitten aina tulee joku viesti just sillä hetkellä, kun tekee jotain muuta, niin sitä aina voi palata siihen. Esimerkiksi nyt mulle tuli just isännöitsijän todistus yhdestä autopaikasta, mikä mun pitää lähettää toisen talon ostajalle, jotta hän pääsee etenemään laina-asiassaan. Niin mä tiedän, että mä voin tehdä tämän nopeasti, koska mä voin palata siihen WhatsApp-viestiin. Sitten täällä on jossain vaiheessa ollut tervetuloa tunnelmalliseen läätään. Tää oli semmoinen, mä treenasin Pakilas yhteen videoon. Nyt mä olin autossa, mikä on mun ensimmäinen line tällä videolla. Mä en ollut yhtään miettinyt. Sitten mä okei, tervetuloa tunnelmalliseen. Ja sit mä niinku treenasin, miltä se kuulostaa. Morjesta! Ei oo paha paikka, tässä mä oon just toimistolla, itse asiassa kone auki. Okei, no vähän parempi ehkä lounasaika kuin mulla sitten. Periaatteessa meillä siis ne kuvausajat, niin me saadaan niin kuin viikossa tai ihan maks kahdessa. Miten sä itse ajattelit sitä teidän puolesta, että lähdetäänkö edistämään? Pystyykö sulle jättää avaimen? Pystyy jättää ja mielellään nimenomaan silleen, että sitten on semmoinen vapaus, että jos niitä näyttöjä tulee, niin ei tarvitse sit hakea, vaan te voitte olla pois kotoa ja sitten me tullaan asiakkaan kanssa vaan sisään. Siis me voitaisiin tehdä tälleen, jos mä saan pikkasen ohjata tätä, niin, niin tehdään silleen, että nyt kun tavallaan kevät on jo tässä tullut, eli ei ole silleen väliä, että onko lumihankea ulkona vai ei, niin mä voisin tuosta vähän tiedustella Hannalta ja Matilta, että miten se kuvaus onnistuisi. Et mieluummin nappaa nyt kun on mahis siihen ja sitten mietitään vaan se kaikki paperi ja tommoiset asiat, niin me hoidetaan täällä taustalla sitten. Noin, mahtavaa. Hei, tehdäänkö silleen, että mä laitan tämän puhelun jälkeen saman tien viestiä tonne kuvaustiimille niin sanotusti ja kysytään, että mikä olisi semmoinen sopiva päivä heille. Ja sitten mä laitan sulle viestiä ja katsotaan onnistuisiko se. Joo. Alright, hyvä. Mä palaan. Palataan. No niin, yes, moi moi. Nyt pitää taas mennä vähän niin kuin WhatsApp-viestiä, että mitäs nyt oli taas tapahtumassa.